He ovat nähneet menemisesi, oi Jumala. Jumalani menemisetkin, kuninkaani, pyhäkössä. Laulajat menivät edellä, soittajat instrumenteilla seurasivat jäljessä. Heidän keskellään olivat neidot soittamassa. Siunatkaa te Jumalaa, saarakunnissa, jopa Herraa, Israelin lähdettä. Siellä on pieni vähäinen Benjamin hallitsijoiden kanssa, Juudan ruhtinaiden ja heidän neuvostonsa, Sebulunin ruhtinaat ja Naftalin ruhtinaat. Sinun Jumalasi on säätänyt väkevyytesi. Vahvista, oi Jumala. Se, minkä olet tehnyt meille. Jerusalemin temppelin tähden tuovat kuninkaat lahjoja sinulle. Nuhtele keihäsmiesten komppaniaa, härkien laumaa ihmisten vasikoiden kanssa, kunnes jokainen alistaa itsensä hopea paloilla. Hajoita ihmiset, kansat, jotka ilahtuvat sodassa. Ruhtinaat tulevat Egyptistä. Etiopia ojentaa käsiään Jumalan puoleen. Laula Jumalalle, laulakaa Jumalalle, maan kuningaskunnat. Oi laula ylistyksiä Herralle, Sela hänelle, joka ratsastaa taivasten taivaiden päällä, jotka olivat vanhastaan. Katso, hän lähettää äänensä ja tuon väkevän äänensä. Katsokaa te väkevä Jumalan puoleen. Hänen ylhäisyytensä on ylitse Israelin ja hänen väkevyytensä on pilvissä. Oi Jumala, sinä olet pelottava pyhistä paikoistasi. Israelin Jumala on Hän, joka antaa väkevyyden ja voiman Hänen kansalleen. Siunattu olkoon Jumala. Jumalani, kuninkaani, pyhäkössä. Tässä Jumala on tullut esille kuninkaanani. Tämä sopii ilmestyskirja luku 19 ja 6. Monet oppineet eivät silti ole tätä huomanneet, miten tämä menee. Eivät edes, mitä tulee Matteus luku 5 ja 35 ja Matteus luku 25 ja 34. Mutta se, mitä tässä on kyseessä, mitä sitä seuraa, on tämmöinen voittoisa kulkue, joka tapahtuu, kun Herra Jeesus Kristus tulee tuonne Sionin vuorelle silloin toisena adventtina, ja istuu alas tuonne Daavidin valtaistuimelle, Luukas ensimmäinen luku 30-34. Ja, ja, tässä vaiheessa jo kaikenlaiset lörpöttelyt muista kommenteista, niin ne voi hyvinkin tota, nuo jaarittelut sitten, jaarittelijat sulkea suunsa ja loppua nuo jaarittelut siltä osin. On kommentaattoreita, jotka puhuvat tässä siitä, että tuo arkki, Liiton arkki olisi laskeutunut Davidin kanssa ja Salomon kanssa tässä jotenkin tuonne sitten Sionin vuodelle, niin tota, on nyt sitten pelkkää potaskaa koko juttu. He yrittävät historisoida Salmin ja monet Salmin kohdat sillä perusteella, että sillä, niillä täytyy olla jonkinlainen tämmöinen kirjaimellinen historiallinen viittaus, mitä siellä ei kuitenkaan läheskään ole. Psalmi 22, sillä ei ole mitään tämmöistä historiallista viittautta, viittausta. Daavidin kädet ja jalat eivät koskaan olleet lävistettyjä. Arvaa, kenen oli. Ja 25 näyttää sitten tuon reaktion, mitä tulee tuohon toiseen Mooseksen kirjan luku 15 kirjaimellisesti. Selkeämpi selitys siihen, mitä tulee jakeeseen 26 huomioi sen, että tuo esimerkiksi Joosuassa mainittu luku 15 ja 9 Neftoahin vesilähteet, vesilähde on Jerusalemissa ja liittyy tuohon Hinnomin laaksoon ja tuohon jättiläisten laaksoon, Joosua luku 15 ja 8. Nehemia puhuu tuosta lähdeportista, Nehemia luku 2 ja 14. Ja nuo seuraavat aiheet liittyvät tähän lähteeseen, josta jakeessa 26 on kyse. Verrataan vaikkapa tuommoinen ensimmäiseksi kuninkaan allas, mitä raamatussa on mainittu. Seuraavaksi laaksoportti, kolmanneksi loikäärmen lähde, neljänneksi lantaportti, viidenneksi jättiläiset, kuudenneksi tuo kehenna, joka on siellä Hinnomin laaksossa, Joosua luku 15 ja 8. Kaikki nämä asiat viittaavat todelliseen lähteeseen, joka vielä hankkiutuu eroon näistä vääristä lähteistä. Ja todellakin esimerkiksi Joelissa se tulee jälleen esiin, jossa monet kommentaattorit taas missasivat koko homman. Joel luku 3:18 on kirjaimellinen lähde joka tulee kirjaimellisesta temppelistä jossa Kristus on hallitsemassa. Sakaria luku 13 ja 1 vahvistaa tämän. Tässä kohtaa näiden Sakarian kirjan ja Joelin kirjan jakeiden tulee olla avain tuohon selitykseen. Näiden lähteiden lähteeseen joka löytyy suoraan tuolta kontekstista jakeessa 26. Koska sinun temppelisi, sinun Jerusalemin temppelisi, niin sinne kuninkaat tuovat lahjansa sinulle. Ja 29. Jesaja luku 2 ja 2. Tässä on millenium ilman yhtään epäilystä. Ja 30 on, siinä on kyse sama asia. Öö, tuo on mielenkiintoinen lause, tuo alistavat itsensä hopeapaloilla. Psalmi 110 kuvaa tätä, kannattaa siitä katsoa viite sinne. Herra palaa ja nuhtelee härkiä, ja 30, ei krokotiileja, niin kuin raamatussa herkästi käännetään näitä elämäailman ihmeitä kaikenlaisiin. Näitä Baasanin härkiä. Ja sen sitten hajoittaa, hajoittaa sen lauman sitten, mitä on, voisiko sanoa, Paavin väestä jäljellä, eli kadotuksen pojan, kadotuksen pojan väestä jäljellä. Ja 31 löytyy tuosta Jesaja luku 49 ja 23 ja Jeremia luku 17 ja 25. Ja siinä on tämmöinen esikuva Seban kuningattaresta, joka tulee Salomonin luokse, toinen aikakirja luku 9 ja 1. Ja kesä 32 huomaat jälleen tuon sela, eli nämä kaikki tapahtuvat liittyvät tuonne Kristuksen toisen tulemuksen paikkeille, mitä siellä tapahtuukin. No on hyvä ymmärtää siinä kontekstissa yhteydessään. Ja 28 on itse asiassa selittävä. Me, tuolla niin on Israel, ja tuo sitten tuo ihmisten nuo vasikat, mitä siinä mainitaan, 30, voisi joko viitata tuommoisiin vähän vähemmän haitallisiin kadotuksen pojan seuraajiin, jos vertaa niitä noihin härkiin, joka äsken mainittiin. Tai sitten se voisi viitata tuohon tuommoisen epäjumalasysteemin tuhoon ahdistuksen aikana, joka varmasti pitää sisällään Baalin palvonnan ja tämmöiset kultaiset vasikat, niin kuin Jeroboamissa, yksi ensimmäinen kuningasten kirja luku 12 ja 28. Miehet, jotka uhraavat suudelkoot vasikoita, H.C. 13 lukuja 2. Seuraavassa jälleen huomaamme, kuinka halutaan asiat irrottaa yhteydestään, kontekstistaan, tulevaisuudesta, profetioista ynnä muuta, niin raamatut huutavat suomalaiset raamatut ja monen muun kieliset yhteen ääneen. Ja esimerkiksi tämmöinen raamattukommentaattori, kun Spurgeon aikoinaan, että tuo jakeen 31 tuo keihäsmiesten komppania joukkue, että heillä ei ole mitään asiaa tulla tässä esiin, eikä raamatussa yleensäkään semmoisia mainita, vaan heidän pitäisi olla ruovikon petoja. Ruovikon petoja. No, täällä on tämmöisiä keihäsmieskomppanioita varmaan myös löytyy siellä toisen tulemuksen paikkeilla, mutta tämä on väännetty jonkinlaiseksi se ruovikon pedoksi, mihin nyt sitten pääsääntöisesti taitavat suomalaiset raamatutkin sitten kompastua tuohon ruovikon petoon. Samoin aika hassusti tuossa pitäisi sanoa nuhtele näitä keihäsmiesten kompaniaa joka hyvinkin voi olla tämmöinen antikristuksen, ei nyt niin ehkä vaarallisin joukkue tässä kuitenkaan, niin tuota, ja mitä ikinä sillä sitten, jos muuta merkitystä onkin siellä, ahdistuksena ja lopun ja Kristuksen toisen tulemuksen paikkeilla, Siinä puhutaan nuhtelusta. Suomalaisessa raamatussa on ärjäisemistä ja on tämmöistä käskeä ankarasti ja niin poispäin, että tämmöisiä käsketään sitä ruovikon petoa ärjäistään sille sitten. Että. Mutta kaikkea muuta kuin raamattua ja sen selkeä oppia ymmärrystä ja sitä, että mihin asiat liittyvät ja mikä on profeetallista ja mikä sitten jotakin muuta. Jälleen voidaan tässä havaita tuota että 31 on käytetty koko 1800-luvun ja sen jälkeenkin todistamaan, että milleniaalinen kuningaskunta oli tulossa ja, ja, ja sitä oltiin tuomassa jollakin emanssipaatioilla ja julistuksilla ja tuota, erilaisilla niihin liittyvillä lauluilla sen ajan ja ja miten oltiin edistytty sitten taiteessa ja musiikissa ja löytöretkissä ja keksinnöissä tuolla vuosisadalla. Ja myöskin silloin, silloinhan oli myös väkevästi tuommoinen protestanttinen lähetystyö ulkomailla voimissaan kuningas Jakob Raamatun kerra jossa sitten Afrikkaa ja Aasiaa saatiin käännytettyä oikealta ja vasemmalta. Tuollaiset postmillenialistit, jotka ajattelivat sitten, että kuningaskunta voidaan tuoda jotenkin tässä ihmisvoimin sitten jollakin tavoin, niin hengellistivät tuon jakeen 31 ja halusivat sen, että se viittaa tähän kirkon aikaan. Eli silloin kaikki semmoiset asiat, mitkä olisivat siinä selvästi viittaamassa johonkin tulevaan, johonkin semmoiseen, mitä ei siinä vaiheessa ehkä ymmärretty, ja alutti riisua pois ja tehtiin sitten aivan jotain muuta näistä. Ja tätä kaikkea roskaa sitten on ollut, etenkin 1800-luvun lopusta lähtien kaikenlaista rationalismin ja evoluution ja deismien ja monien muiden tällaisten ismien myötä sitten, mitä on siellä tullut sitten 1900-luvulle ja sen mukaiset ovat olleet raamatun käännökset ja väännökset sinne myös sitten. Mutta mennään eteenpäin, tulee vielä tässä vastaan vielä mielenkiintoista raamatun vääntelyä, miten on haluttu päästä eroon Kristuksen toisesta tulemuksesta. Näille ja myös sitten on näitä premilleniaalisia, jotka muuten saattavat ajatella hyvin milleniaalisesti, että sieltä on tuo tuhatvuotinen kuningaskunta sitten myöhemmin tulossa sitten tuon Kristuksen toisen tulemuksen pyörteissä sen jälkeen siinä, niin, niin myös mielellään hengellistävät kaiken, jota eivät voi käsitellä opillisesti. Ja niitä on lukuisia sitten aina ensimmäisestä psalminkirjasta lähtien. Tämähän ei ole mitenkään outoa eikä vierasta koko millekään raamatun selitysjutulle ja niin poispäin, koska herkästi sitten, jos ei jotain asiaa ymmärretä, niin sitä lähdetään selittelemään ties mihin tahansa. Parempi tehdä niin, että antaa vähän aikaa sille asialle ja ymmärtää se sitten oikein, kun lähtee niin kuin väkisin selittelemään sitä jonnekin sitten, mihin, mikä aina mieleen parhaalta tuntuukin. Hänelle, joka ratsastaa taivasten taivaiden päällä, jotka olivat vanhastaan, jae 33. Ne olivat ennen yksi Mooses ensimmäinen luku ja yksi, kun Jumala teki taivaan ja maan. Jumala teki taivaan ja maan, Jumala loi taivaan ja maan, riippumatta siitä, mitä sinulla on opetettu. Ja kun hän uudelleen loi tuon taivaan ja maan, niin hän laittoi tuon veden taivaiden yläpuolelle. Katso psalmi 148 ja 4. Ja sieltä siis Herra Jeesus Kristus jakeessa 33 ratsastaa taivaiden taivaiden päällä, jotka olivat vanhastaan. Suomalaiset raamatut tässä kohtaa jo hyppäävät pois kyydistä, tai viimeistään ovat tässä vaiheessa hypänneet pois kyydistä. Ja selitykset on yleensä sitä tasoa tämän tämän kohdalla, että, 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 hänen, joka ratsastaa ikuisten taivaitten taivaassa. Hänen, joka ratsastaa ikuisten taivaitten taivaassa. Sille, joka asuu taivaissa, sanoo vanha Biblia. Ja vuoden 1992 virallinen raamatun käännös sanoo sitten seuraavaa hän ajaa vaunuillaan taivaassa, ikiaikojen taivaassa. No joo, tuosta voi saada aika hullunkurisiakin, hassulta kuulostavia mieleyhtymiä tuosta. Mutta hän, joka ratsastaa taivasten taivaissa, taivaiden taivaissa, jotka olivat vanhastaan, jotka olivat vanhastaan. hän lähettää äänensä ja tuon väkevän äänensä. Tämä on se ääni, joka on tuolla, kuuluu myös Joel luku 3 ja 16 ja psalmi luku 50 ja 4 5. Tämä merkitsee opillisesti sitä, että ää, tuota, jälkiahdistuksen ajan tempausta. Katso Matteus luku 25 ja 10. Siinä on ahdistuksen ajan pyhät temmataan sitten ja siellä on sitten sitä ilmestyskirjassakin mainitaan se, kun on se marttyyrien veri siellä alttarin alla ja pyytävät siellä kostoa ja niin edelleen sitten. Ja tuota, nuo pilvet, jotka roikkuvat tuolla Mooseksen autiomaareissulla siellä tabernaakkelin yläpuolella, pysyvät tuolla milleniumin ylä, milleniaalisen temppelin yllä myöskin. Jesaja luku 4 ja 5. Hänen väkevyytensä on pilvissä, ja 34. Siinä merkityksessä, että hän ratsastaa niiden päällä. Jesaja ää, luku 19 ja 1. Hän tulee niiden kanssa. Apostolien teot luku 1, ilmestyskirja ensimmäinen luku jäi 7. Hänen läsnäolonsa liittyy pilviin. Hesekiel luku 10 ja 3. Ensimmäinen kuningasten kirja luku 8 ja 10. Ja hän käyttää niitä tuollaisiin tarkoituksiin, sellaisiin tarkoituksiin, mitä kukaan meteorologi ei koskaan ole pystynyt käsittämään. Jobin kirja luku 36, jakeet 27-33 luku 37, jakeet 11-16. Oi Jumala, sinä olet peljättävä pyhistä paikoistasi. Jae 35. Jumala oli pelottava, kun hän, kun hän oli tekemisissä Israelin kanssa pyhästä paikasta, kun se oli autiomaassa, tuo Israel. Katso 4 Mooses luku 14 ja 37, luku 21 ja 6 ja luku 16 ja 32 esimerkiksi. Jumala oli pelättävä, kun hän oli tekemisissä amorilaisten ja kananilaisten kanssa hänen pyhästä paikastaan käsin tuon kerubin, kerubinin ja arkin välillä. Katso Joosua luku 7 ja 20 25 ja ensimmäinen Samuelin kirja luku 5, jakeet 7-8 ja neljäs Mooses luku 21 ja 3. Jumala oli pelottava, kun hän oli tekemisissä Juudan kanssa. Hänen tuosta pyhimmästä, pyhimmästä paikasta, pyhemmästäkin pyhemmästä paikasta temppelissä, Katsottua tuo valitusvirret luku 5, jakeet 1-17. Jumala oli peljättävä, kun hän oli tekemisissä Israelin kansan kanssa pyhästä paikastaan jälleen Jesaja 29, luku jäi 14, kolmannessa taivaassa. Lävitsee tuon kirkon ajan, katso Jeremia luku 20 ja 11. Ja Jumala tulee olemaan peljättävä, kun hän on tekemisissä pakanoiden kanssa, samasta paikasta ahdistuksen aikana. Katso ilmestyskirjat luvut 8, 9, 13, 15 ja 16. Pyhät paikat monikossa ei ollut tässä mikään vedätys tai muu sellainen vahinkoprinttaus mihinkään, vaan Jumalalla on pyhät paikat ja hän on pyhä Jumala. Hirveätä on kaatua emä elävän Jumalan käsiin. Siksi onkin tärkeää, etenkin tässä ajassa, että voisit tulla uskoon ja uskoa raamatun Herraan Jeesukseen Kristukseen. Nimittäin kauheata on langeta elävän Jumalan käsiin. Ja näin päättyy useaan osaan jaettu tämä luku, salmiluku 68. Ja tämä on yksi suurimpia lukuja, mitä tulee Jeesuksen Kristuksen toiseen tulemukseen koko Vanhassa testamentissa. Ja niin kuin tämä päättyy, päättyy lauseeseen, tämä psalmi 68, niin siihen tämä voisi päättää. Eli siunattu olkoon Jumala.